Marko Väisänen, pitkän linjan rallimies. Autourheilun hän aloitti vuonna 1992 ajamalla rallisprinttejä siirtyen 97 ralliin. Parhaimmat saavutukset ovat Jotvirerallin luokkavoitto 2000 ja 2001 P-junioreiden F-kupissa sijoittuminen 10 palkitun joukkoon. Kun yleiseen luokkaan nousu alkoi lähestyä, heräsi hiljalleen ajatus halvemmasta lajista ja yhteislähtöjen ajaminen oli aina kiinnostanut. Endurance Saloon oli edullisin tapa ajaa radalla. Tiimiin hän valitsi mukaan tuttuja hyviä rallikuljettajia sekä vaimon sisaren miehen Teron, joka oli ajanut motocrossia Euroopan mestaruussarjassa. Automerkiksi tuli BMW, johon saa helposti osia, tietoa, jolla on todistettavasti hyvät mahdollisuudet pärjätä. Myös kuljettajilla oli kokemusta takavetoisista autoista. Mikään ei onnistu vielä sittenkään, hanki isompi vasa. Tiimin ensimmäinen kilpailu oli motoparkissa 21.5.2005. Edellisenä päivänä ajettiin harjoitukset, jossa huomattiin ongelmaa perässä. BMWn kori hankittiin keltaisesta pörssistä huhtikuussa 2004 ja auton rakentaminen kesti noin vuoden. Eikö ole herrasvehki? Vielä päälle. Taitetaan päästä ajamaan tänään. Vähäsen, jos pannaan päällimmäiseksi, niin se sopii esimerkiksi. Kilpailupäivän aamu on koko tiimille kiireinen. Varikkoteltaan pystytys, viimeiset auton säädöt, ilmoittautuminen ja auton katsastus tapahtuvat aamupäivän aikana. Kilpailu alkaa kello 12. Aika ajoin kierrosta, kun se on eilen selkeästi nopein. Kolehmainen tai Järvinenkään ainakin radalla sen takia, niillä on niin vähän kierroksia alla muuten. Ja pitää käydä harjoittelemassa. Minä en käy ajamassa ollenkaan ja kukahan muu se nyt jätä ajaa. Milwaukee Racing Team kiertää kilpailuja perheiden kanssa. Kilpailu kestää yhteensä 6 tuntia, jonka aikana vähintään 4 eri kuljettajaa on käytävä ajamassa. Lähdössä auton tankissa on 26 litraa bensiiniä ja jokainen tankkauspysähdys on kestettävä vähintään 3 minuuttia. Kerrallaan saa tankata 20 litraa. Seittikaaron radalla, tule tankkaamaan, jos vaan sopii 20. Jos se vaan kuulee, niin sinne pitää sopia. Korokee vähän se tankkaakin loppuaikana. Paperuutta. More.
Kilpailun aikana radioliikenne alkaa takkuilemaan, mikä lisää jännitystä varikolla. Laskentavirhe. Siellä on 26 litraa nyt tankissa, kun tuli safety carin takia edellisen kerran niin aikaisin, niin siellä ajakin 10 minuuttia pitempään kuin mitä me ensin laskettiin. Tilanne on ihan normaali. Me luultiin, että miksei tule. Nousi ihan helvetti, 9 siinä. Ihan oikeesti. Hirmu myöhään pystyy jarruttamaan. Kaikki jarruttaa niin yleensä, niin melkein kaikki ne ihan liian. Koeyhteys. Kilpailun lopussa huomataan, että tankista puuttuu 3 litraa bensiiniä. Vielä tankkaus 5 minuuttia ennen maalia, mikä pudottaa harmillisesti sijoitusta. Ihan kun perään jyrään tässä pikkusen, kuuntele vähän. Muuten toimii hyvin. Vasta peristävä. Hyvin pelloa kyllä muuten, ei oo mitään muuta kuin se ihan kuin olisi ruvennut jyräätämään, ettei se oo se perää nyt siellä. Vitosella jyristää. Kuuntele sitä vähän. Joo. Ja tämä pallaa melkein koko ajan, joskus vähän välähtää. G-voimat kato viskelee sitä anturikin. Tiimin sijoitus maalissa 14 44 auton ryhmässä. Tätä voidaan pitää hyvänä saavutuksena. Tiimi on katkeran tyytyväinen. Miten mä? Rupesiko tuntumaan jo ajaminen aiskulan puu? Ei. Semmoisia vaan sattumassa vittumaan siihen, että nuo kilpakuumaan. Tuossa altavasta en tuntune. No, me pannaan superlastiminen varmaan. Yhden tappelisi. Ei. Oliko minkälainen ajettavuus verrattuna eiliseen? Ehkä vähän enemmän. Joo, se ehkä se ulosjouston pehmennys oli huono.